Manninen, hyvää päivää täällä Supenassa. Tänään me täällä taas reagoimme sen videossa ohjataan droneveillejä. Katsomaan ne videota on ja aloitetaan. Katsotaan kuinka tää menee. Mennään katsomaan tämä video. Ai voi. Okei, okay, iso drone. Hyvin meni. Oh shit! Oi, oh, ei. Oh shit! Oi, voi. Enna räjähti. Pyöri. Λοιπόν, με το που το κλείσω, το drone θα γυρίσει. Σουρά. Μάις. Κλείσω. Το drone θα γυρίσει ακριβώς. Σουρά, βετέρ. Nice. Oh no. How many? How to crash a drone in 3 seconds? How many? Oh no. Oh no. Oh, mä tein rikki. Mä tuulee. Nice, hyvin meni. Nice. Siellä tippu. Funny. Oh, you nearly fucking survived! Exploded. Yeah. You can fuck right off! No! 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 Hey, that is the most ridiculous thing ever! Hey! That, oh, how is it? Just spare to me. Yeah. Just a selling elbows. Nanny. That's what I've never been doing. Blumps. Sinne mani. Rest in peace. Ai suora takkaan. Nice. Hyvin mani. Oh no, I hope I don't fall. Oh no! Sinne mani. Sinne mani. Nonni. Plumps. Huolaa vettä jäänti. Hävi samalla. Nice. Kiinni meni. Aika painaa varmaan. Jaksaako? Aika iso torne. Ei ole turvallinen. Tädä. Hoitaa näin maalaminen. Jää, näkö tein oikeesti tollasen. Tron. Oh no. Suora tulee. Aivan erikoinen. Piuu, sinne mani. Näin tämmönen video oli. Oli hauska, oli ja hyvä video oli. Ja oli tää ihan hyvä video. Ei muu edes muuta näin. Kiitos tälle videoni. Näytän seuraavassa videossa. Oli tää ihan hyvä video oli. Mä kehoisin, että
Kiitos ja moi, näen taas, moikka!